Joo. Tämän koko rasismihysterian ytimessä on pelko kansanmurhasta. Ja mä näen pikemminkin sen niin päin, että vihervasemmistolainen maahanmuutto- ja talouspolitiikka voisi johtaa. Koska aina kun on taloudelliset huonot ajat, niin silloin nousee muukalaisvastaisuus. Kaikki tämän myöntää. Lisäksi vihervasemmistolaisella politiikalla Suomeen tulee sopeutumattomia maahanmuuttajia Lähi-idästä ja Afrikasta. Mä näen siis, tämä on aika olennainen tämä, se on ehkä pahin, mitä pelätään, että voi tulla kansanmurha, jos äärioikeisto pääsee valtaan ja näin, niin se on olennainen juttu. Ja oikeastaan Bulgariasta tässä on hyvä esimerkki, että siellähän on, se on köyhä maa ja siellä on paljon, 400 000 romania, olennainen osa väestöä, ja he sopeutuu sinne huonosti. Ja heitä niin kuin suorastaan sieltä vihataan, Iltalehdessä oli siitä juttua. Ja sitten äärioikeisto puhuu lopullisesta ratkaisusta. Ja näin, että vertaan Suomen romaneihin, niin, niin täällä ei samalla lailla vihata, eikä se niinku, mikä on kaiken vihervasemmiston mielestä kaiken paha alku ja juuri äärioikeisto, niistä niinku puhu. Koska niitä on niin vähän, ja sitten siinä on semmoinenkin, että totta kai se on myös romaneille kurja olot Itä-Euroopan maissa, Bulgariassa, muualla Itä-Euroopassa. Suomessa taas on niin kuin Euroopan paras paikka, joku romani yhteisön edustaja sanoo romaneille. No ei se ihmekään, kun katsoo, miten hienossa vaatteessa on, ja näin, että se on myös heille niin kuin parempi. Mutta kenestä äärioikeisto puhuu, on Lähi-idästä ja Afrikasta saapuvat maahanmuuttajat. Heistä ne on kiinnostunut. Tämä johtuu siitä, että he sopeutuu huonosti joka puolella niin kuin Länsi-Eurooppaan. Ja sitten heidän määrä myös kasvaa räjähdysmäisesti väestöennusteiden mukaan. Niin, ja pelätään sitä Ruotsin tilannetta, niin siitä se johtuu se kiinnostuminen niistä asioista. Ja sitten siinä on semmoinen ongelma, että vihervasemmistolla ei ole mitään ongelmaa, niin kuin ratkaisua, millä ne saataisiin sopeutumaan, kun se on se hyysäyslinja, mikä Ruotsilla ja lisää rahaa sopeutukseen. Ja Ruotsissa jossain on todella sitä rahaa ollut. Ja tulokset on surkeita. Venäjällä on vähempi, siellä on suhteessa saman verran muslimeita kuin Ruotsissa, eikä tule samanlaisia uutisia, että niin kuin lähiöt palaa ja pommit paukuu samalla lailla. Ja siinä on se, että siellä pidetään niin kuin sitä kuria niille, että tietää, että jos perseille aletaan, niin kurinpalautus on sitten niin kuin välitön. Ja näin, ja Tanska kun pikkusen kovempi otteita muslimeihin, niin siitäkin Suomen vihervasemmisto itkee, eli ei niillä ole mitään niin kuin ratkaisua. Toiseksi koko humanitaarinen maahanmuutto, mitä tämä on aika pitkälti, niin se ei ole edes humaania, vaan paikan päällä on auttaminen on moninkertaisempi, niin kuin vielä kaiken lisäksi niin kuin kustannustehokkaampaa. Niin ja ylipäätään, eikä vihervasemmista oikein suostu keskustelemaan näitä. Se on aika kiinnittänyt huomioon, kun Persut Huhtasaari Halla-aho sanoo, että takapajuisista islamistisista maista ei ole onnistunut humanitaarinen maahanmuutto missään Länsi-Euroopan maissa, niin ei ne niinku reagoi siihen millään lailla. Se on sitä niinku ainoastaan rasismikortin heittely, että niillä ei ole mitään niinku sanottavaa siihenkään. Ja näin. Muutenkin sen niin kun maton alle lakaisu on tuossa vihervasemmistossa yleistä, kun se
Ruotsissa on esimerkiksi saanut niin kuin ohjeen vasemmistopuolueet, että kun pääsee väittelyyn ruotsidemareiden kanssa maahanmuutosta, niin pitää vaihtaa puheenaiheet. Ja siinä on YouTubessa yksi video, missä Löfven tekee siinä oikein niin kuin malliesimerkin, että kaikki nauraa sille. Ja maahanmuuton kustannukset, niitä ei ole Suomessa suostuttu laskemaan ollenkaan. Ja sitten kun Persut tekee laskelma, niin Arhinmäki, että se on automaattisesti väärässä ja moni muu. Ja sitten itketään, että se on jotenkin epäsoveliasta. Arhinmäki, Carl Haglund ja jotain muitakin. Niin kun aletaan itkeä siitä. Ja sitten taas se vanhusten tämä hoitajamitoitus. Sitten tehdään heti tarkat laskelmassa. Ja kukaan ei itke silloin, että näin. Ja sitten Briteissä on tunnettu se, että niin kun viranomaiset niin kuin hyssytteli takaisin maton alle sitä pakistanilaisten raiskausrinkejä, jossa nuoria brittityttöjä raiskastiin. Niin, tämähän on montakin tämmöistä kohua Briteissä. Ja sitten oli vihreiden puolueen johdolta oli tullut ohje niin kuin eduskuntavaaliehdokkaille, että niin kuin ei puhuttaisi maahanmuuttoon. Muuttajien vältettäisiin sitä aihetta puhumassa maahanmuuttajien raiskauksista. Vaikka nimenomaan sen puolueen niin pitäisi puhua niistä ongelmista, koska se aiheuttaa niitä maahanmuutolla. Niin ja sitten niin kun kiihottaminen kansanryhmää vastaan, niin sekin on sellainen epäselvä, se on niin tulkinnanvarainen. Et nyt voi, niin nyt nähdään, niin kuin Räsänen on nyt koko ajan vaaroa poliisin kuulusteltavissa. Se on niin epäselvä, että ihmiset ei tiedä, mitä saa sanoa. Niin se on sananvapauden niin kuin vaikeuttaa näistä asioista keskustella. Oikeastaan niin kuin, no vihervasemmista ei ollakaan huolissaan. Kaikki kannattaa, että se pidetään se niin kuin edelleen voimassa. Ja Persut ja muutama kokoomuslainen ainoastaan niin kun olisi luopumassa siitä. Ja Persutkin, se että on kansan kiihottamista, niin ei saa, on sitä mieltä, että muutettaisiin sitä niin, että ei niin saa yllyttää rikokseen ketään ihmisryhmää vastaan. Ja tätä kaikki äärioikeistolaiset niin sanoo, vaikka nyt syytetään jostain vihan lietsonnasta. Niin sitten niin kuin jonkunnäköistä ilmeisesti niin kuin moraalisaarnaa nämä vihervasemmistot sillä niin kuin vähennettäisiin rasismia. Mutta esimerkiksi minä, jota ne pitää rasismina ja moni muu, niin sehän on tunnettu, että ne ei keskustele. Rasmus Silakka-ryhmästä lentää tosi nopeasti pois. Et mä en tiedä, miten tämä moraalisaarna voi toimia, jos he eivät keskustele ihmisten kanssa, joita he pitää, niin pitää rasistina näin. Niin ja ylipäätään nämä vihervasemmistolaiset, niin ne ei oikein tiedä maahanmuutosta niin kuin hyvin vähän. Tässä on hyvä esimerkki. No, on jotain harva poikkeus. Ari Ojanperä teki hyvän jutun, voi linkata, kuten kaikki muut. Itse asiassa kansanuutisiin. Vassareiden lehteen, ja siinä se teki vastineen Mia Haglundille, joita sanoi, että kaikki rajat pitää aukasta, että tänne vaan kaikki, koska se on jotain humaneja ja ties mitä. Niin hän siinä niin jauhotteli Ojanperä, hän tietää kaikki ne työttömyysprosentit. Niin Ojanperä, miksi hän ymmärtää vastustaa maahanmuuttoa? Mä oon lukenut hänen kirjan, josta hän kirjoittaa siitä, että miten teknologia vie työpaikkoja koko ajan, eli me ei tarvita hirveästi edes maahanmuuttajia. Hyvin vähän, koska koko ajan on työpaikat vähenee kiihtyvällä tahdilla, varsinkaan niitä, mitä humanitaarinen maahanmuutto suorittavan työn. Ketä on suorittavassa työssä, ei ole käynyt peruskouluun ja näin, niiden niin työttömyysaste on Suomessa nimenomaan tosi korkea. Me ei oikein tarvitse matalan koulutuksen työvoimaa muutenkaan paljon, ja Ojanperä tämän ymmärtää, ja sen takia, mä katsoin sen vastineen, niin siinä
jauhot pöllähti ihan Kotkasta Kuusamoon, että se oli niin, niin kovaa tykitystä ojan perältä. Ja se, tässä tulee vaan mieleen, että se niin kuin, ojan, no minun pitää aika moni rasismi, tai ojan perää ei, hän esittyy aina, aina fiksusti ja näin. Ja hän pääsee niin kuin, tulee tavallaan samoihin lopputuloksiin kuin tämmöinen natsi, rasisti, koska tota noin, niin hän on lukenut asioita, maapalloa kiertänyt, näin hän esimerkiksi kertoo, hän kävi Etelä-Afrikassa, ja siellä on avattu rajat maahanmuutolle, ja se on edelleen entisestään köyhä maa, ei ole töitä, niin siellä Yle uutisoi välillä Suomessakin, että niin kun tulee mellakoita maahanmuutto vastasi, ja siinä on se, että ne vie työt ja rikollisuus ja tämmöinen, eli tässä toimii juurikin se sama systeemi, eli kun on huono taloustilanne, niin se kohdistuu tavallaan silloin muukalaisiin ja tälleen, ja sitten siinä on se, että poliitikot niin kun haluaa jarruttaa sitä, että sanoo, että tämä pitää lopettaa, ne ei niin kun lietso sitä, silti siellä on valtavia, 60kin kuollut jossain mellakoissa maahanmuuttajia. Itse valkoisia vastaan ne lietsoo poliitikot, mutta ei muita mustia vastaan. Niin tämä ei toimi niin kuin aina edes niin tämä vihamielisyys, että joku poliitikko lietsoo. Todellakaan. Niin ja sitten siinä on vähän se, niin se on aika monella vihervassarilla, että se niin kuin ihmisoikeudet sitä sun tätä ja humaania, mutta ei oikein osata ajatella asiaa niin kuin pidemmälle. Näitä, mitä ojan perään miettinyt. Ja näin, että se ei ole millään lailla niin kuin vasemmistolainen tuommoinen politiikka edes niin kuin ristiriidassa jonkun persujen politiikalle, että se autetaan vähän osasia. Persuille käy oikein hyvin, että tämän maan, niin kun, ketä on rakentanut vanhukset, jopa sotaveteraaneja, ja niiden asiat kuntoon. Oikein hyvin, että ollaan heitä kohtaan. Tai muita vähän osasia. Siihen voisi keskittää sen humaanisuuden. Meillä ei riitä varat koko maailmaan. Et näin. Ja sitten juurikin kyllä se, sitähän mä oon yrittänyt kertoa, mikä ojan perään. Sehän lisää niin kuin rasismia, kun tuodaan tänne ensinnäkin ihmisiä, jotka tutkitusti ovat rasistisempia Lähi-idästä, Afrikasta. Ja muutenkin, jos se tietenkin irakilaiset tulee raiskaus kaikessa perseilyssä niin kuin tilastoissa kärkipäässä, totta kai se lisää ennakkoluuloa. Ei sillä oikein voi niin kuin tehdä mitään. Ja sitten kato, kyllähän vihervasemmisto, vaikka hei käytännössä haluaa puhua siitä, mutta he sanoo, että saa puhua. Niin mun mielestä äärioikeiston vastuu, jos he puhuu totta, niin ei se ole minkäänlaista vastuuta tästä niin kuin kansan kiihottamisesta. Ja ainakin minä olen sitä mieltä, että kaikki saa tulla keskustelemaan erimieliset. Että jos on jotain vääriä tilastoja, niin tietoja, tilastoja näin, niin ilman muuta saa tulla korjaamaan ja näin. Joo, ja sitten se, täällä on Suomessakin on Lähi-idästä, Afrikasta tulleita, niin kun, nehän on sen epäsuosittuja. Ja miettii jotain somaleita, koko ajan joka puolella puhutaan, ja se on lähinnä negatiivinen. Sitten taas vastaavasti mä olen katsonut tilastoista, niin Kauko-idästä tulevia, niin niitä on jopa vähän enemmän kuin somaleita, mutta kukaan ei niin kun ole niihin kyllästynyt ja hermostunut ja näin. No, se on siinä, että he kohteliaita, ahkeruus tulee ensimmäiseksi heistä mieleen, ja se ei valitettavasti miettii somaleita, niin tuu. Niin totta kai tämä, jos tämmöinen tulee tämmöinen niin kuin viha-aalto, niin se kohdistuu, ketä jo etukäteen vihataan, niin niihin sitten totta kai niin kuin helpoiten kohdistuu. Se on ihan selvä. Ja ehkä se ei ole kaikkein todennäköisin se kansanmurha, mutta se on mahdollinen, niin siinä on se, että näitä keskenään
siiat ja sunnit, turkkilaiset, kurdit. Tulee jonkunnäköinen sekarorto ja sitten se talousahdinko, johon tämä vihervasemmistolainen politiikka johtaa, niin se tulee sitä lisäämään. Eli vihervasemmistolaisesta talouspolitiikasta sen verran, että sehän niin kuin, no nyt on tässä koronakriisi, niin se on tavallaan ymmärrettävää, että velkaannutaan. Mutta ennen koronakriisiä jo, se oli nousukaudella 2 miljardia se budjetti tappiollinen. Valtion omaisuutta vielä myytiin juokseviin kustannuksiin, että demarit sai ne edes osan niistä populistista vaalilupauksista niin kun pidettyy, niin sen takia siitä se tuhlaaminen on tällä tasolla. Ja sitten se on ihan suoraan toiveiden tynnyristä ne esitetty ne, niin kun, milloin saatais, millä edellytyksiin saataisiin budjetti tasapainoon. Eli se on vaalikauden lopussa, mutta se tarkoittaa 75 työllisyysastetta, vaikka ennusteet kertoo jostain 73. Että kyllä tämmöinen, ja Sipilän hallitus, sitähän paljon arvosteltu, mutta se kuitenkin sai sen tasapainoon ihan viimeisellä kaudella. Sen, heti kun tuli vihervassarit, niin heti pari miljardia tappiolle. Että kyllähän tämä niin kuin tätä menoo, Suomi on konkurssissa. Tarpeeksi pitkälle vaan mennään, niin näin tulee käymään. Vääjäämättä. Tosissaan, että nythän koronakriisillä voisi selvittää, mutta se, että nyt kysytään pääministeri, niin koronakriisiin, niin sitä voi selittää velkaantumista sillä, mutta sitten kysytään pääministerin sanoja, että onko pakko lisätä kehitysapua menoja tällaisina aikoina, onko pakko nostaa pakolaiskiintiötä tämmöisinä aikoina, onko pakko lennättää Kreikasta pakolaislapsia tällaisina aikoina, onko pakko käyttää valtion rahaa tällaisina aikoina kaikenlaisiin ideologisiin hörhöiliin, kuten sukupuolineutraalit ne liikennemerkit ja henkilötunnus uudistus. Joo, tässä oli varmaan kaikki tällä erää. Mä tosissaan PT-mediaan teen tästä paperiversion. Mä laitan sen, linkitän sen. Mä laitan sen tähän alle kommenttiosioon, niin siitä voi katsoa. Siellä on sitten niin kuin lähteet upotettuna niihin sanoihin. Ja mä laitan vielä kommentti, jos tulee tähän aiheeseen liittyen vielä jotain, mutta ei varmaan tästä tämän enempää, että kiitoksia seurasta ja moi moi!